Sitten mennään. Hei hei! Apua. So I'm gonna document all the screams coming from her. And then we go to drive. Joo, mä en tykkää hirveästi näistä automaattivaihteista, mutta kyllä se tästä. Pikkuhiljaa. Okay, Laralla on lupa lyödä mua, jos mä kosken tuohon keppiin kesken ajan. which is super easy because I'm filming. Okei. Toivottavasti toi GPS puhuu meille. Hei hei Wolfie! Hei hei! After 150 meters, turn right. Right, ei, me mennään left, sorry. Shit. Tässä se heti alkaa. Heti alkuun iltaa rupes väittelee GPSn kanssa. Ei se halua, että me tehdään joku ihme uukkari. Ei me tehdä uukkareita. Okay. If you say so. Yes. Ulpu stressaa. Ei hätää, Ulpu. Ei hätää. Kaikki menee hyvin. Yeah. There's the monorail tracks. We were there. And we were there in the needle. I'm not sure if it shows. I can't see anything. Zoom. Okay, blonditesti. There is it. We were right there. No the tower. mikä Ulpu. Yeah, we went up and down. Yes. Up and down. Okay, green light. Green light. Yes. Go. Paljon helpompaa tää on nyt kuin eilen, kun eilen oli ihan pimeätä. Nyt on se tää vähän valossa. Mitäs mä kuvaan koko ajan, mä en pysty ajaa sun kanssa. Mun pitää saada Ei sun voida ole pakko kuvata koko aika. Ei meillä on niin paljon filmiä. Meters, turn right. No niin. Ei, me mennään left. Joo. Ilta pistää vieläkin hanttiin. Mun on paras pistää nyt kamera pois ja pistää se ruotuun. Here is Erika. We just saw her. Oh wait, I can't zoom. Yeah, 2 days ago. 2 days ago. Sadly we can't say hello to her because we're in a car, obviously. Well, maybe next week. But lovely dog and lovely Erika. Oh yes. Okay, we're going now. Bye! Hey, hey. Kohta vaihtuu kello. Yes. Arizona. Yeah! The Grand Canyon State welcomes you. Okay, no niin. No niin, nyt ollaan täällä. Vaihdetaan kello. Joo. Todennäköisesti on paljon kelloa oikeasti. Route 66. Route 66. Here we go. Oli ihana. Yes. Sekin on ihana. Katsotaan, mihinkä me joudutaan. Siellä on lumihuippuja. Tai no ei nyt ihan hirveä, mutta pikkusen on. Hei, ota toi kiinni. Yes, Historic Route 66. Mahdotonta. Jengi asuu täällä, kelatkaa. Minä ajattelin, joku asuu täällä oikeesti. Sori, mun tarvitsee vähän aukaista mun pöksyjä. Alkaa mulperit turpoa. Ai, siksikö niitä kutsutaan, selvä? Yes, mulpereita on nykyään. Sellaista. It's up to you. What's your pleasure? Auttaisiko jos mä otan näin toista? Voi saakka. Julkisuuden paineita. Aivan, heti tuli paineita. Watch for rocks.
It's all right. Yes, watch for rocks. They will attack you. Sä oot niin sulonen. Pitäisi aina varoittaa vähän. Ei, katsotaan miltä meidän aamu näyttää. Oikein mukavan talvinen ilma. Kaikkialla näkee Grand Canyonin silloin, kun siellä näkee. Aivan. Me halutaan olla vähän erilaisia. Niin. Silleen, että siellä ei näykään. Aivan, me ollaan erilaisia nuoria. Ja Ulpukkaa. Ja meidän ihanan sekava huone. Lunta. Jep. Tultiin Winter Wonderlandiin. On kyllä ihan mukava tästä. Joo, ei mitään niinku. Mennään vähän loskaa siellä täällä, vaan nyt on sit lunta. Niin, siistiä. So, this is Grand Canyon. In winter. So, somewhere there is canyon. Joo. Mut kaunista on ihan kuin kotona. Kanjonia lukuun ottamatta. Lara tuli tänne asti etsiin valkoista joulua. Jee, saatiin. Häh? Mennään vähän kurkkaseen täältä. Täältä näkyy vähän tonne Villageen. Se syvä. Kyllä se syvä on. Jotain. Tätä pitäisi näyttää. Yeah, this is how it should look like. Right? And this is how it looks like. Onpas tää liukasta. Näkyy jotain täällä. Kato mieluummin jalkoja. Juu, mä katon tässä jalkoihin ja löydän paikan itselleni. No ne. Wow. On se aika iso. Missä sä näit sen joen? Tuolla. Tuolla joo. Aivan, tuolla on joki. Colorado-joki. Täriseepäs käsi taas. Ja lunta. Yes. Ai mikä ääni. Onko se oikee? Oh. Sun hiuksista näkee hyvin, että sataa lunta. So this is the grand view. Yeah, didn't get sunshine yet. But we have plenty of snow. Lyltsi, ei lemailla. Kuinka pitkälle sä aiot mennä? Pieni myrräkkä. Mitä? Että pieni myrräkkä. Yes. Mä just tajusin, että me varmaan joudutaan taas meneen sen entrancen kautta. Ai niin joo, tosiaan kun me mennään Mä en tiedä, antoiko se kuiti meille? En tiedä. Oliks niissä välissä? Ei ollut näitten välissä. Ei se varmaan kuittia. Palaamme takaisin Grand Canyoniin, koska on nopeampi mennä täältä. Ja mulla on hikka. Vai miten raivostuttavaa. Myrsky on aina.
Luulis mitä tää kaikki pilviverho piilotteli allaan. Oh my god. Vähän muuttu näköala. No kyllä. Oh. Missä sä oot? Siellä se menee. Se lyö kirmeitä. No. Hävii multa. Lara menee karkuun. Täällä on jotain pyjama-party-ihmisiä. Onpas mä lähellä. Vähän pitää pelätä. Katsotaan vaan tätä lumisadetta, saanko mä sitä kuvaan ollenkaan. Noin. Ihan kivaa. Tässä ihan quite off topic. Ei sun perhe roiku yhtään. So we're leaving from Williams, Arizona. Williams, Arizona. And weather is very nice. And it's supposed to be summer in Arizona. That's why we came here. Yeah, it's like Finnish summer. Toukokuu. Lahtilukset. Vois melkein luulla, että ollaan Suomessa, mutta ei sit kuitenkaan. Joo, mutkia on vähän liikaa. Tuossa on niinku vuori edessä, mä en tiedä näkyykö se tänne kameraan. Ei silleen niinku hirveesti Tuo on Lucky Canyon Road, mut sit mä ajattelin, että me ollaan nähty Grand Canyon. Niin, että on mitään ihmettä. Kyllä tää on Oh my kaunis. fucking god. No ei ehkä ihan tämmösiä löydy Suomessa tämmösiä. No ei ehkä, tää on ehkä vähän. Voi herttinen, mä haluun tonne jotenkin. Vois olpeita. Oi, tuli ihan kylmät väreet. Mun leuka irtoaa kyllä tästä lattiasta. Oi, tää ois kyllä mopolla ollut hauskaa. No ois nää mutkat. Mut ei kyllä niinku tässä talvisessa kelissä. Oi, mulla on taas toi linssisuojus.
Voi näyttää paljon paremmalta täällä. Melkein. Voi sentään. Mä haluan hypätä tuolta bench-hypyä. Oi vittu mikä silta tää on. Tuolla voi menee, eikä oota mua ollenkaan. Jos menee pilvilu. Pilvilu. Kyllä on nätti. Ota toi lumihuippu kanssa. Wow. Luntakin on vielä. Ei täällä. Täällä alhaalla tuli jo kesä. Sedona. Ja siellä on meidän adoptiohaukku. Miksi? Miksi? Oi. Semmonen sekarotunen Helsingin noutaja. Täällä on niin hiljasta. Ja Lara. Ja kaktus. Joo, noi näyttää upeilta tuolla. Ja nähtiin vihdoinkin tommosia kaktuksia. And here's our room now in Blythe. We managed to come here even without GPS, in total darkness, and girls are happy because they have full carpet. Lara is having shower. Very nice. So here's Blythe in nighttime. There's our red little buck. There's palm trees. Schön. Leikitään. Joo. Ja tältä Blythe näyttää aamulla. We have really nice weather today. Let's see if this continues in Los Angeles. Very lovely. Jos tulee tuo kylttikin tässä, ei voi kuvata, Here we are. Yes. Lara kokeilee onneaan. Ei tässä polulla ottaa. Very nice cactus garden here. Lara teloitua itteensä. Sillä se koheltaa. Lara meni toiselle puolelle. Lyrakulta, istu alas nyt. Hey, hey, hey.
Johnny pitänyt muuten kättää. On, se on niin likainen. No pistä säkin nyt kädes siihen. Mä haluan koskettaa kaikki. Oh. Johnny Deppi! Oh, me löydettiin Johnny Deppi! Hei, sillä on isot kaviot. Oh. Robert Downey Jr. Oi! Oh, siinä on vaan roskaa. Hienosti siivosit. No, jatketaanko matkaa? Otitko kuva Robert Downey Jr.sta? Joo, mä otan filmiklippiä. Oh, mä näen. Niin, tuli saakeli sun mässytys siihen. Tuleekohan ne kohta pidättää meidät? Älkää kuvatko. Me ajetaan täällä oikeesti. Vähän makeeta. Joo. Kato sateenkaarisuojatie. Ohoi! Me ollaan jossain tosi kivassa paikassa. Siis nää on niin hamoja. Niin, ihanan gay-paikka. Sieltä se tulee, ihan uupuneena. Oi, tommonen nätti tyttö. Tuleeko se Ulpu takaisin? Tuleeko se takaisin? Tulee takaisin. Oi, ja se löytää jotain juttuja. Oliko hauskaa? Ja Lara menee tuolla kaukaisuudessa. We just realized that there's a Hollywood sign. So we're on Runyon Canyons or something like that. Cool. And here's all the rich people living. Ja Lara oli puskapissalla. Onko parempi olla? Menissä just paljastaa mitä mä tein tuolla. Mitä sä teit täällä? Katoin maisemia. Ai, se olikin hyvä kurvi. Kato tulee uudessa. Ei jää jarruteta. Ei kun renkaat kyllä jarruteta. Oho, poliisi. Mitä sä kuvasit poliisia? Voitko ajaa tasaisen? Teen parhaani. Ootin Please slow down jossain. Mistä ne ties? Miten ne arvasi? Turpitsoita. Oi kun ne on kauniita. Ja possukat. Näyttää ihan rennosta. Köllivettä auringossa. Saatana sieltä. Pikkupossu. My name is Emmy, and today I'll be taking you on an hour-long tour of our Acton shelter, introducing you to some of the animals who call it home along the way.
And if anyone wants to come in here, Oh, we have Macy on the left, and then we have Georgia on the right. And you're welcome to come around back and you can rub their bellies. ihana masu. Tää haluaa masurapsutuksia. Ai. And then we have Georgia on the right. She's the matriarch of the Sounder. She's the big girl in charge. Is this like living here? In the wild? That's a great question. I know much more. Yeah. So vocal. I've never heard her so vocal before. Oi. It interacts with the dog, like the pig acts like the family's dog, because it like spends time with them. Yeah. Farm where coyote had attacked the herd. And instead of seeing proper veterinarian care, the farmer simply duct taped Paolo back up. Luckily, Paolo ended up here where he got all of the medical attention that he needed. Look at the camera. Oh, and right here. So he hasn't been. Shall bed. Samanlaiset kuin Roopean kalkkunat. Niin. Oi, näitä kalkkunoita. Kato miten pulskari on. And the male chicks are killed through methods such as gassing, being electrocuted, or being ground up fully alive and processed in the same thing. Excuse me. Excuse me. Yeah, that's my camera. I wanted to see her making a Betty nest or bathing. That's my finger. Please don't. Yeah. Yeah. Ow, ow, ow. Please don't. Do you guys have any questions about any information I talked about? And that was my fingernails. Oh, yeah, you're eating me. I think that's only fair because people are eating chickens, so. Kai mä olin se ruoan tiellä. Joo, se ei arvostanut nyt yhtään. Ei tykännyt. Unfortunately, when dirt or bacteria collects around the backside of the sheep, flies will come and sometimes lay their eggs in between the folds, and the maggots will literally eat the sheep alive. In order to prevent this, farmers use a cool tactic called mulesing. You can see more of the sheep herd in there, and you can see Sophie's butt. And Sophie is the eldest goat. She's 12 years old, and she thinks she is a sheep. She's always with the sheep. She if they move, she moves. Very much with them all the time.
We did it! Rakennettiin teltta ihan omin neuvoin. Tytöt on täällä. Kukuliltsi, oliko sä syömässä? Juu, ja Ulpukka on siellä. Sulla on ruoka jumissakin. Noi on. Uhuhu. Nonni, hyvä. Menkää syömään vaan. Vähän piiloon. Noin. Sitten katsotaan. Lara. Täällä on tulossa iltapalaa. Siellä on perunoita. Herkkuperunoita. Nam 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 nam. Ja mitäs täällä on? Kastikeaineksia. Porkkanaa. Astuin siihen koirakakkapussiin. No niin, hyvä. Tulee porkkana, aurinkokuivatut tomaatti, pistaasi, pähkinä, kastike ja vähän mausteita. Ja sitten tofurkkia. No katsotaan nyt mitä sä teit. No niin, nyt se on ihan läntässä. Hyvä tyttö just. Tässä on lopputulos. Onko syötävää? Mhm. Yes. Siltä näyttää. So there's a coyote somewhere. No, tuolla se kojotti on. Täytyy katsoa, ettei tytöistä tule lounasta. Tees nyt jotain hauskaa, mun loppuu kohta akku. Me varjoo. On se aika iso. Isompi kuin kettu. Isompi kuin nää. Niin. Oi. Mene sinne puittelomaan. Ota taittuu jo niskat, voisi nyt vähän kiinni. Ja kaksi häntä. Näinpä. Kelikokojoilla ei ole. No, sinne se menee piiloon. Onko sun siinä hyvä nyt sitten? Onko? Pitääkö mä käyttää sua tyyliin? Vegan ass. Mine. Hei, pakko nyt vähän. Tässä. Oh, paradise for bees. Joo, mulla on jalat täynnä kusiaisia. Täällä on jotain maakusiaisia. Mitä siellä on ollut? Oot sä Lyyrä kyllä hassu. Taateleit. Ja Lara rokkaa. Mä pärjäs. Lara jumppaa. Älä nyt kun toinen on pissillä ja sä rupeat jumppaa. Anna mennä. Anna mennä. No enpäs. Nuola se. Enpäs nuola. Nuola se. Enpäs nuola. Nuola se. Se on myrkyllistä. Ei oo. Nuola se. Nuola se. No niin, vähän. Mä tiedä kökkös.
Liiku. Aha, no niin, siellä kato ruokaa. Noin, käydään turistien kimppuun. Onko sulla päällä se? Joo. Ai siellä kolmaskin. Se on vähän hidas. Se on lämmin. Wow. Täällä ne on keskellä ilmaa. On ne kauniit. Pysäy. Älä tuu auton päälle, et saa ruokaa. Katsotaan, saadaan kuva. Onkohan joku syöttänyt näitä joskus? On, ihan varmasti. Pysy siinä, mä otan sun ihanasta nassusta kuvan. Suupieli ja lipoo siinä. Ois meillä täällä pari pikkukoiraa. Eikä mun nenä nyt tullut. Ei tullut, sun nenä, sun käsi vaan tuli. En mä pysty siellä. Sä voit katsoa, sä saat kuvan. Nyt sulla on videokamera. Mulla on videokamera. En mä uskalla tulla ulos. No ei se tee hyvää niille. Ei. Kuku, kurkkaa tänne. Kuku. No niin, jätetään ne rauhaan. Kylläpä ootte komeita. On. Joo, tytöt kojootteja siellä. No niin, hei hei. Etsikää oma ruoka.